Seuraava video kivikaudesta ja eräästä probleemasta, joka on mun mielessä liittyen tähän ajanjaksoon. Kivikauden merkitys sanana on se, että silloin työkaluna käytettiin kiveä. Käytettiin myös luuta ja puuta. Mutta kivestä saatiin esimerkiksi kirveet ja veitset ja luustakin voi saada ehkä veitsiä, mutta kirveet ja vasarat oli kiveä. Ja keihäitä ja kaikkea tällaista. Kivi oli ehkä se niinku halutuin, kestävin, tehokkain niinku ominaisuuksiltaan. Se probleema liittyy sahan puuttumiseen. Mä en ole nähnyt koskaan kuvia kivikautisesta sahasta. Ja sitten tää liittyy siihen, että miten on saatu tarpeeksi polttopuuta, että on selvitty kylmästä talvesta. Nimenomaan niin kuin täällä pohjoisella pallonpuoliskolla. Että joo, kirveellä sä saat kaadettua puita. Toki. Ja sä saat esimerkiksi kiilalla halkaistuu sen puu. Että kun sulla on puu tälleen, sä lyöt kiilan tohon väliin ja sitten se niinku rävähtää auki. Se on halki se puu. Mutta miten sä saat sen puun niin pieniksi paloiksi, että sä voit polttaa se energiaa tehokkaasti. Että joo, sä voit keräillä puuta. Sä voit kaataa pieniä puita, jotka sä voit sillä kirveellä ehkä pilkkoa. Mutta kysymys liittyy nyt hyvin läheisesti siihen, että riittääkö se. Mulla on semmoinen vahva epäilys, että se ei riitä. Nimenomaan Pohjolassa kylmänä ajanjaksona se puumäärä. Että miten se on saatu riittämään ilman sitä sahaa, että sä saisit suuret puurungot niinku pätkittyy periaatteessa. Ja sitten halottuu niitä lisää. Että mä en usko, että se keräilty puu on riittänyt selviytymiseen sen talven aikana. Joo, sulla on ollut tietysti vaatetta tosi paljon päällä, turkiksia, nahkoja. Sun talo on vuorottu niillä nahoilla ja turkiksilla. Ja puulla ja maalla ja kaikella tällä. Mutta mä mietin, että onko se miten selviytymiskelpoista sitten se elämä sillä määrällä polttopuuta ja sillä vaatetuksella ja sillä taloeristyksellä, mitä sillä on ollut. Joo, sillä on ollut lämpimämpiä ajanjaksoja kyllä, mutta kivikausi on kestänyt tuhansia vuosia putkeen. Ja siinä aikana on ollut asutusta täälläkin, näinkin Pohjolassa. Että mä mietin sitä polttopuunteon problematiikkaa, että miten ne puut on saatu niin pieniksi pätkitty ilman sitä kivikautista sahaa, että sitä on riittänyt sen talven yli. Siinä on se probleema, mitä mä oon miettinyt, enkä mä oon löytänyt vastausta siihen mistään vielä ainakaan. Että se on varmaan joku yhdistelmä, siis niin kun puhutaan selviytymistä, niin se on varmaan yhdistelmä sitä keräiltyä puuta. Ja sitten niitä kaadettuja pikkupuita. Ja sitten nahoilla ja turkiksilla niin kuin itsensä ja asumuksensa niin kuin vuoraamista periaatteessa, eristämistä. Joo, on se ehkä ollut aika hankalaa elämistä, mä vähän luulen. Että
kun miettii, että miten nykyaikana, jos lämmittäisi pelkällä puulla talonsa, niin että miten paljon sitä menee talvessa. Mulla ei ole kyllä mitään hajuja, mutta varmasti ihan mottitolkulla tietysti. Mutta eihän sen nykytyökalulla mikään ongelma, että moottorisahalla saat pätkittyä ihan tuosta vaan. Tai jopa sahalla. Niin kuin käsisahalla, jos ei nyt muuta ole, niin teet vaan metrisiä halkoja työnnät ne uuniin, niin se on siinä. Mutta jos sulla ei ole mitään moottorisahoja tai käsisahoja, että sun ainut raaka-aineet on kivi ja luu ja puu, niin se pätkiminen on hyvin olennainen osa sitä polttopuun tekoprosessia. Että sä saat niinku ne mahtuu sinne tulisijaan ne klapit sitten. Että. Ja tietysti niin kuin logistiikkakin siinä, että kyllä sä varmaan saat niin kuin kuljetettu jonkun puurungon jostain metsästä, mutta rupeat sä niin kuin siellä sitten sun leirissä tai niin kuin himassa niin sanotusti polttaa jotain puurunkoa. Että se voi palaa aika huonosti, semmoinen kokonainen puurunko, ellei sä tee sitten jonkun rakovalkean siitä. Kun mä oon lukenut noita sotakirjoja, niin ne siis sitten teki niitä rakovalkeita kyllä. Että. Joo, mä just luen nyt rakovalkeista, että rako tuli palaa itsenäisesti koko yön, eikä vaadi puiden lisäilyä TMS. Eli se on tommonen. Tommonen on rakovalke. Onko tossa niinku, että siihen tehdään niinku tommosta lovea tohon alimmaiseen puuhun ja siihen laitetaan syttyjä ja se laitetaan palaamaan tolle. Että. Kyllähän tommonen varmaan olisi mahdollista tehdä niinku kivikauden työkaluilla, kun tää onkin mahdollista kyllä, että siinä ei ole niin iso homma, että sun pitäisi niinku jokainen klapi niinku pilkkoa siitä sitten, että tää pätkii ja niistä pätkistä tehdä klapeja sitten. Tää tuommoinen olisi varmasti paljon kätevämpi. No, joo. Tuo on tietysti yksi vaihtoehto, että miten ne on pärjännyt tällä sitten kivikaudella. Joo, tossa on niinku, että 2 kirves ja puukko. Ei tarvis niinku mitään sahaa. Mutta kyllähän nuo puut esimerkiksi tossa on ihan selkeästi sahattu, että en tiedä sitten. Ehkä ne on tehnyt tommosia pätkiä niinku valmiiksi, että mä luulen, että ne polttopuut on varattu niinku kaikista kylmimmille ajanjaksoille. Ja sit toi on yksi vaihtoehto, toi rakovalkea. Että ne on tehnyt kauhean pinon noita valmiiksi, niinku esimerkiksi kesällä. Tai millä ovat tehneekään. Että ne on ihan kirveellä hakannut tommoset niinku monta metriä pitkät pöllit sitten. Ja sitten työstänyt ne valmiiksi, että ne voi nopeasti saa sitten syttyä. Siinä on kyllä yksi vaihtoehto. Että tommosia pöllejä on tehty kauhean määrä ja sitten kerätty sitä puuta. Kerätty sitä puuta tarpeeksi ja kyllähän ne on saattanut tehdä valmiiksi keloja. Tai niinku kuolettaa puita, että ne niinku kuivuu pystyyn. Ja niinku siinä polttopuuajatuksessa, että löytynyt semmoinen sopiva metsä vaan, että katsotaan, että näistä tehdään polttopuuta ja sitten on niinku kuoletettu ne puut lyömällä vaikka kirveellä sitten sen verran, että se alkaa kuoleutua ja sitten kuivuu ja sitten keloutuu ja sitten vaan tönäiset se alas sen koko puu ja se on sitten semmoista niinku hyvin kuivaa, että sä voit vaikka hakata sitä kirveellä niinku paloja irti sitten.
Että varmaan tuo rakovalkea, niinku metsän kuolettaminen polttopuutarpeisiin, sitten keräily. Joo. Ja sitten tietysti kauheat määrät turkiksia ja nahkoja niinku itsensä eristämissä ja sitten talouseristämissä. Ja sitten, että nuo on tosiaan poltettu varmaan nuo rakovalkeat, kun on kaikista kylmin ajanjakso. Että siinä varmaan se on ehkä. Nyt ehkä ollaan aika lähellä sitä totuutta niin sanotusti sitten, että miten lähelle sitä nyt voi päästä, kun ei eletä kivikautta eikä päästä sinne, eikä ole hirveästi arkeologisia todisteita, niin se vaan pitää päätellä sitten ja miettiä näitä juttuja läpi sitten tälleen tässä. Näinpä. Ja sitten tossakin lukee, että niinku noista rakovalkeapuista, että puu kannattaa kaataa vähintään 2 vuotta ennen rakovalkean tekemistä. Niin se on ehkä ollut hyvin tämmöistä proaktiivista se niinku näiden polttopuupuiden niinku valmistaminen sitten tulevaisuutta varten. Ja jos sä oot viettänyt niinku liikkuvaa elämäntyyli metsästä ja kalasten niinku riistan perässä liikkunut ja tälleen, niin sä oot eri paikoissa sitten tehnyt valmiiksi se homma ennen kuin sä oot siirtynyt sinne sitten. Joo, tämmönen scoutwiki.org rakovalkean. Täällä on aika paljon niinku informaatiota, erilaisia tämmöisiä ratkaisuja tosta ja tosta. Joo. Ja toi vielä sanottava, että näköjään paras puulaji on terve oksaton mänty. Että vähätervainen kello olisi heti valmis. Ne on niin harvinaisia, että jos siinä on liikaa tervaa, niin se on